Moikka vaan kaikille tosi pitkästä aikaa. Elikkä meille syntyi terve, kaunis tyttölapsi 2. heinäkuuta. Ja siitä on siis päässyt vierähtämään jo kuinka monta viikkoa, melkein 3 kuukautta jo, no ei nyt ihan, mutta melkein. Ei tässä hirveästi eroa ole. Mutta mä haluaisin tehdä teille tämmöisen tilannepäivitysvideon, eli niin, mitä kuuluu, mitä tulee tapahtumaan ja niin, mitä teillä on odotettavissa ja muuten vaan tämmöisen nopean päivityksen. Ja ekana, kuten näkyy, niin mun hiukset on muuttuneet, eli mä kävin kampaajalla ekaa kertaa vuosiin, koska mulla ei ollut itselleni aikaa niitä alkaa nyrsimään ja värjäämään. Ja mä olisin muutenkin sen verran vaihtelua, että mä ajattelin, että mennään tällä kertaa kampaajalle. Ja mä oon tosi tyytyväinen, tämmönen helppo kampaus tällä kertaa. Ja mitäs muuta tässä, elikkä niin mä haluaisin sanoa, että mä siis olin odottanut, että mulla olisi tullut jo tähän mennessä niinku uusia videoita, mutta siihen on 2 syytä, minkä takia tullut. Eli ensinnäkin, kuten voitte kuvitella, niin mä oon ollut tosi kiireinen meidän pikkutytön kanssa. Ja se on vienyt vielä enemmän aikaa kuin mä ajattelin, koska hänellä on ollut tosi pahoja kramppeja niin kuin nämä ekat kuukaudet. Ja nyt se onneksi helpottaa, kun me vaihdettiin äidinmaidon korviketta, mitä me annetaan niin kuin imetyksen lisäksi. Ja niin se on näköjään auttanut, joten silloin tällöin tulee vähän enemmän vapaa-aikaa, että niin tyttö menee nukkumaan, mutta sitten kuten voi ymmärtää, niin ei riitä, että tyttö on hoidettu, mutta pitää kotiakin hoitaa, joten ne harvat hetket, kun ei ole mitään tekemistä enää ja että vois kuvata, niin silloin on mennyt nukkumaan tai sitten on katsonut telkkaria tai rentoutunut enkä. Ja into olisi ollut, mutta en ole jaksanut. Eli se olisi ensimmäinen syy. Sitten toinen syy on se, että meidän internetti on ollut ihan siis olematon melkein. Eli meillä on ollut jo koko ajan täällä talossa niin tosi huono netti. Mutta se on ollut semmoinen, että silloin esimerkiksi on öisin, niin kun kukaan muu ei käyttänyt nettiä, niin on voinut sitten ladata YouTube-videoita. Ja sitten niin päivisillä niin voi ihan normaalisti katsoa videoita ja tällainen, mutta se ei niin mikään supernopea, että jos täytyy ladata jotain tai tämmöistä, niin se on ihan kauhean hidas. Mutta kun meillä on uudet naapurit tohon ja kun me ollaan tämän linjan päässä, niin näköjään ne vie niin meidän netiltä jotain, että ne vie sen nopeuden kokonaan, koska siitä asti kun ne on ollut täällä, niin meillä on vielä surkeampi. Et ennen se oli huono netti ja nyt se on olematon. Eli meillä on tosi heikko netti ja välillä tosi usein meillä ei edes ole nettiyhteyttä ollenkaan, että se on niin huono. Joten sen takia mä haluaisin tehdä tosi nopean päivityksen tällainen kuin mun puhelimella, että mä en ala aista editoimaan, että mä toivon, että tässä tulisi niin lyhyt, että tämän saa sillä äkkiä ladattua. Eli se on ollut numero 2, tai siis toinen syy, minkä takia ei ole tullut videoita, koska sitten mulla ei ollut inspistä niin kunnon videoita kuvata, jos mä en nyt kuitenkaan saa ladattua. Mutta meille tulee ensi viikolla, jos kaikki menee hyvin, niin meille pitäisi olla satelliittinetti ja sitten sen pitäisi toimia paremmin kuin tämä, joten alan tekemään taas videoita, koska nyt tytön kanssa menee, tai sillä on tullut enemmän rutiinia, joten menee paremmin. Mutta niin siinä sitten alkaa tulla näitä kaikkia toivottuja videoita, kuten synnytyksestä ja sitten niin lastenhuoneen esittelyä, tämmöistä tässä näkyy vielä sneak peek. Mutta sellaista tänne kuuluu, eli me ollaan tosi onnellisia, mutta väsyneitä. Ja niin, ei tässä tällä kertaa muuta. Toivottavasti nähdään tosi pian. Ja kiitos kaikille muut onnitteluista ja kärsivällisyydestä. Moi moi!